Noniin. Mitäs me tänään tehdään? Tehdään tänään se tietty meidän legendaarisella kanavalla, jos olette kattonut, yritetään naurattaa toisiamme. Osa 3. Kyllä. Ja Mimo Rengas aloittaa tän skapan. Hän on aina aloittanut sen. Mimo Rengas. Se on mun työ. Oitupa, tänään me mennään raskaa koira. Mä on kanava nimeltä Ottopotto. Mutta haluatteko te nähdä jotain, mitä mä en vielä näyttää? Tämä. Refes. Elikkä tilanne on tällä hetkellä 5 poikkeusia vedetään Yksi ja voi, tilanne yksi. on tällä hetkellä 1-1. 2000 years later. Tämä videon aihe. Tämä jutun aihe. Virraiska. Oi saatana! Tilanne 3-3. Mitä helvetti, onko se karhua? Noin nyt. Rakastus on se. Ai. Noniin, eli 30 sekuntia on aikaa sitten tässä haasteessa naurattaa toista. Sä voisit zoomaa. Oho, siinä oli kalissa. Tässä läksyt. Oho, mitäs täällä on? Pornoa, seksiä, pillua ja helvetti, Miron munakuva. Kattokaa, perkele. Ai. Oli niin raskas työpäivä, että vittu. Mitä vittu? Ai. Tiedätte nää pussit? Ja tiedätte miltä tääkin karkki näyttäisi? Jos se olisi tuolla ulkona koiran ulosteena. Siis kattokaa nyt, zoomat tähän näin. Siis kato nyt. No sun puhelimessa on 5 saakko. Tää siis... Tää vähän maistuu koirapasu. Vähän maistuu tätä Miron sukkahieltä. Ei saatana. Voi helvetti, mä en lopata. Päivää. Tänään meidän tarkoituksena, te tiedätte, tämän kyseisen rakin tässä. Te tiedätte meidän YT-kanava. Se on täältä. Siis ihan niinku kirjaimellisesti täältä. Se voitte niinku kattoo siihen. Se on tuon seksikäs persi. Mut joo, edelleen. Tää. Te
tiedätte tän rakin, tän nimi on Pepi. Tää on tosi seksikäs, paneva ja nussiva koira. Hänellä on myös isot munat, kattokaa nyt. Hirveän iso äänenkysyvä Joosep. Siis äsken kun Otto kerkesi nauramaan, mutta mä en kerran sanoa asiaa loppuun. Mä etsin aikaisemmin tämän koiran tähän. Se koira melkein kuoli. Siis meidän tarkoituksena olisi syödä tätä koiraa. Sit ulos se taas ulos. Ai vittu. Mulla on paskat. Te tiedätte sen karhun Koplan jäsenen. Kun sitä ei oo enää ollut pitkä aikaa, niin silloin on kasvanut tämmönen kunnon maha ja iso verssi. Sekin kasvoi ihan hirveän isoksi. Niin kuin tämä. Ai ei ollut. Ei ollut niin. Ootko vittu ihan varma? Mitä? Tää päättyy seuraavasta. Toi edellinen nyt menee vähän pienen. Vai mitä ottaa? Heiltä kameraa. Okei. Mut siis. Vedätte tämän pöytälätkän. Zoomaa. Niin. Palataan nyt pöytälätkän. Sä vitun kelmoa vaan. Voi jumalauta. Onko toi Otto semmonen kiehko? Paljon tervetuloa uuden seksivideon pariin. Tänään mä opetan teille liikkeitä, miten panna sitä naista. Elikkä sulla on se nainen tässä. Kyyny siihen, lännestä kyyny. Ja sitten kuva jälkeen. Tänään me opetetaan kuinka panna. Näin tää video oli tässä.